Täällä taas. Tänään mietin tällaisen huoneen esittelyvideon. Eli minä näytän minkälainen mun huone on ja mitä mun huoneessa on. No, mulla on tällainen iso ikkuna. Sitä näkyy naapurille. Ja sit mulla on tällainen 120 senttinen sänky. Sitten mulla on tällainen tiikeri tuossa. Sitten mulla on tuossa seinässä myös tällainen tiikeri. Sitten siellä on papukaija ja käärme ja tällainen perhonen. Ja sitten tuo on sellainen, että tuo hohtaa pimeässä. Kun me on käyttänyt sellaista UV-valoa, niin sitten kun me on laittanut sitä noihin tai valaisu sillä UV-valolla seinään, niin ne hohtaa pimeässä. Ja sitten mun katto on täynnä sellaisia pieniä pisteitä, joita ei ehkä näy, mutta ne on tähtiä. Ja ne hohtaa pimeässä myös, kun me laitan UV-valon päälle tänne. Ja näin. Ja sitten mulla on tuolla kaappi. Ja sitten mulla on tuolla pieni koripallokori, joka on Michiganista, jonka me ostin, kun me olin tuolla Amerikassa, siis Michiganissa, sellaisen vaihto-oppilaan luona perheen kanssa, niin me halusin ostaa sellaisen matkamuiston. Ja sitten mulla on tällainen kirjahylly. Ja näin. Ja siellä on kauheasti kirjoja kaikkea. Sitten tuossa on tuollainen kuulukelaatikko. Ja sitten on kaikkia hattuja pokaaleja. Ne ei oo minun pokaaleja, ei oo. Ne on minun koiran pokaaleja, joka kuoli jo. Ja sitten mulla on tuolla huuveri. Katsotaan, onko siinä akku. On siinä varmaan. No kyllä täällä toimii. Tässä saattaa olla akku vähän vähissä. Ja näin. Ja sitten mulla on penkkiä vähän. Mulla on tällainen telkkari kautta tietokone. Sitä vois käyttää tietokoneella, mutta kun mulla ei oo sitä, en tiedä mikä se nimi on, se boksi, se ihme, kuin digiboksi, en tiedä. Ja sitten mulla on tuossa tollanen tulisten mangustit. Se oli musta hauska, niin mä laitan tuohon keskelle. Ja sitten mä näytän mitä pelejä mulla on. Niitä on tällaiset. Mulla on 4 peliä. Mulla on Steep. Se on aika hyvä. Tää oli mun ensimmäinen peli, mikä mulla oli. Ja tää on sellainen laskettelupeli. Ja sit mulla on GTA 5 eli Grand Theft Auto 5. Ja tää on hyvä peli. Tästä mä tein YouTube-videon, jonka mä laitoin perjantaina. Ja sitten Little Big Planet. Tää mä oon pelannut läpi ja tää oli mun isovelin pleikarilla ennen, mutta mä sain sen, koska se ei pelaa tätä yhtään. Ja tää ostettiin muutenkin minulle. Ja niin. Sitten mulla on Minecraft. Jotenkin mun isoveli tässä. No tätä mä kyllä oo pelannut yhtään tällä. Ja näin. Sitten takaisin. Pleikka 4 PS4. Tää on tällainen uusi versio. No ei tää enää kauhean uusi oo. Siis mulla on tällainen Samsung Galaxy 6S. Sitten mulla on näillä miten kun mä vedän pleikalla videon, niin sit kun mä haluan laittaa sen YouTubeen, niin mä laitan tällä. Ja kannan tähän näin, että mä siirrän ne tiedot tällä tähän näin. Ja sitten mä vedän tän tietokoneeseen ja sitten tietokoneesta siirrän ne tähän näin. Ja sitten tällä puhelimelle, niin se on vähän. Sen takia siinä edellisessä videossa, kun se oli tarkoitus tulla keskiviikkona, mutta se kesti vähän, koska mulla oli tätä. Ja sitten mä löysin se. Niin, nyt mä saan siirrettyä niitä videoita. Ja sitten meillä on tuolla tuollainen surfilauta, jossa lukee California, Santa Monica, Malibu, Third Street, Promeda Surfing, Yacht Harbor, Boardwalk ja Venice Beach. Ei tästä loppu akku! Ja sitten mulla on tuollainen Pikachu. Mistä menee päälle? Ja sitten mulla on tuollainen Pikachu. Ja sitten mulla on tällaisia lasijuttuja, jossa on sisällä kaiverettu tuollaisia juttuja, joita en tiedä miten ne on tehty. Siinä on Milanon sellaista kirjoista, ja sitten on pääkalla. Ja sitten on 2 sellaista karhua. Tää video oli tässä. Ja tykkää videosta jos pidit. Ja tilaa kanavaa jos haluat. Heippa!